Morjesta vaan, Nallu täällä uuden FIO-videon parissa. Tänä päivänä tuttuun torstaitapaan Food Champions ja Rivals-palkinnot auki. Jonkin verran on muitakin paketteja tänne storeen kertynyt, eli ei tarvitse pelkästään niitä avata. Ja niin on tämmönen uusi ja viimeinen Food Birthday Party Pack, ainakin luultavasti ei pitäisi olla näitä enää tulossa. Avataan myös tää Toffee Moments-paketti tänään, koska nyt tuottavissa on parikin semmoista pelaa, jotka mä ainakin itse halusin päkätä. Messi ja Ter Stegen on siellä, ne maistuisi mulle ehdottomasti. Joten lähdetään katsomaan, että jos vaikka saatais niitä tuolta paketeista. SBC-osio, se ei varmaan tarjoile mitään sen kummallisempaa, joo ei. Pakka SBC:tä on tullut ja ne on mäkin tehnyt pois sieltä. Mutta nyt, kuten Trade Bull-pakat tällä kertaa, nyt ei tarvitse kerätä mihinkään Nikon pakkaan enää pelaajia, niin voidaan hyvillä mieli ottaa Trade Bull-pakat tosta ja sitten Food Champions-palkinnut. Tosiaan G1, 20 voittoa, 7 häviötä. Ihan ok. Toivottavasti saatais se Ter Stegen. Se on se pelaaja, jonka mä todellakin haluan täältä, koska joo, Messi olisi kans todella kova nosto, mutta mä en tykkää Messistä tässä pelissä niin paljon, mutta Ter Stegen, se on pelin paras veska, niin mä ottaisin oikein mieleen punaisen Ter Stegenin, tästä näin ei oo. Olisiko mitään? Se ei ole. Aivan hirveet valinnat. Voi morjens. No mitäs tää toinen? Olisiko Ter Stegen? Eipä ole. Eipä ollu. Aika huonot pikit. No, jos ei jää nyt säästämään niitä on jo tuohon Totvi Moments-pakettiin. Jos on sitten siellä se Messi tai Ter Stegen, jompikumpi. Mennään katsomaan. Lähdetään avaamaan paketteja. Katsotaan, että onko tänään tuuria. Ensimmäinen on taulu heti. Se ei ole kuitenkaan Totvi, eikä ole ikonikaan. Ikävä kyllä. Ja niin sinänsä nämä pakat voisi säästää huomiselle, koska huhujen mukaan huomenna perjantaina on alkamassa uusi promo. Tai no, ei tiedä, onko se mitenkään uusi, onko se joku vanhoissakin Fifoista tuttu promo, mutta kuitenkin ilmeisesti on promo tulossa huomenna perjantaina. Ainakin näin on paljon ollut huhua liikenteessä, niin katsotaan mitä huomenna tuo tullessaan, mutta nyt kuitenkin vaan otan näitä paketteja tästä näin. Mutta pakkaa auki, uusi Prime Mixeli tuosta noin. Mitä se meille tarjoaa tällä kertaa? Se on taulu, olisiko infori tai ikoni. Ei ole kumpikaan, ikävä kyllä. Vaan se on Kamppelle. Huikea nosto. No, ihan hyvä SPC:tä varten. Nyt on taas tuntuu klubi olevan jotenkin kauhean tyhjä. Vaikka paketteja on availtu viime aikoina, niin silti klubi tuntuu tyhjältä. On tullut sen verran paljon sitten vissiin SPC:tä tehtyä. Niin nyt vaan mahdollisimman paljon pelaajia klubi. Se on nyt hyvä juttu ainakin tässä pakkojen auksella taas. Tällä hopealla ei ole mitään arvoa. Luulin jo hetken, että myskö se vähän, mutta eipä myy. Sitten avataan vaikka nämä megapaketit. Megapaketit ei ole pitkään aikaan tarjonnut mitään, niin usko nyt. Ainakin yksi näistä on Untrade Able. Tämä on taulu. Se ei ole ikoni, eikä ole informi, eikä ole volkautti. Vaan se on Gene. Ja uutta megapakkaa auki. Yksi vielä niitä. Tämä on Trade Able Division Rivals -palkinnoista. Ja se ei ole taulu. Saataisiko joku hyvä nosto tänään? Vaikka se ikoni. Olisiko mitään? Ei ainakaan vielä tullut mitään sen kummallisempaa. Niin jos kohta kolahtaisi kohdalle. Jos kohta. Olisiko mitään? Ei. No tuosta vaan Quixelillä uutta pakkaa aukeava tai noin Rare Electrumit sitten seuraavaksi. Mitä ne meille tarjoaa? Näiden jälkeen avataan tuo Food Birthday Party Pack. Katsotaan mitä se tuo tullessaan. Tämä on taulu. Se ei ole polkautti eikä se ole mikään muukaan spessukortti. Vaan se on Illaramendi. Nää on näitä perusnostoja mitä tulee. Joka pakkojen avauksessa melkeinpä. Toinen Rare Electrumi tuosta noin. Olisiko taulu? Jälleen kerran se ei ole taulu. Vähän on heikko tällä hetkellä nyt näkymä, että mitä tää tarjoilee. Tää pakkojen avaus meille ei nyt oikein näytä hyvältä. Mutta nyt tähän väliin Food Birthday Party Pack. Yksi pelaaja, joka on joko birthday-kortti, shapeshifteri tai Future Star. Toivottavasti saadaan joku hyvä täältä.
katsoin mitä EA meille tarjoaa. Mä käytin tähän tosiaan ton sen Ricardo Pereira, mikä saatiin viime kerralla tämmöisestä paketista. Mikä tämä on nytten? Onks tää Foot Birthday vai... Ei, tää on Future Star. Se on jälleen kerran. Se on jälleen kerran tää Ricardo. Ei olisi pitänyt mainita tän nimeä. Ei olisi pitänyt mainita tuon nimeä. Se on jälleen kerran Pereira. Oi morjens. No, ei siinä. Sitten 50K-pakka auki. Mitä meille tarjoaa? Onko jotain hyvää? Se ei ole edes taulu. Tuttua laatua 50K-pakoista. Tuttua ja turvallista. Aivan hirveä paketti. Oi morjens. Sitten 200K-pakkaa. Mitä siellä on meille sisällä? Olisiko ikoni? Olisiko tää vaikka yksi ikoni? Se ei ole, vaan se on taulu, pelkästään että ei ole. Se ei ole ikoni, eikä ole volkautti. Kylläpä ei anneta taas pihtaa. Kyllä ne taas pihtaa. Voisi nyt jotain edes tarjolla sinänsä. Jotain muuta kuin tämmöstä roskaa. No tästä Quixelillä on uutta pakkaa auki. Viimeinen 100K-pakka, viimeinen tavallinen pakka. Jos ei tää ole volkautti, niin aikamoinen pettymys on ollut tää pakko ja navastuutta puhuen. No. Ja UCL-kortti. Onks tää... No, sentään tää on volkautti. Sentään tää on volkautti. Alderweireld. Ihan ok, mutta... Kyllä, vähän enemmän olisi odottanut tältä pakkoina vokselta. Alderweireld, Ruffier ja Paulinho. Joo. Ei mikään menestyksekään, mutta ehkä tää vielä pystyy tää Totvi-pakka pelastamaan meidät. Tosiaan tää on viime viikolla hankittu. Viime viikolla, kun saatiin se Elite, niin katsotaan, että mitä se meillä tarjoaa. Ole Volkaut ja ole Argentina tai Saksa. Jompi kumpi. Come on, ja. Mitä se meillä tarjoaa? Voi. Aika yhä pakettina vaan, ei voi muuta sanoa. Ei oikein tarvinnut mitään. Mitä pistätte? Pistäkää kommentteihin, mitä te saatte tämän omista palkinnosta. Toivottavasti teillä oli vähän enemmän tuuria kuin meikäläisellä. Mä pistän tämän videon tähän pakettiin. Ensi video. Morjes!